Suomi on reissannut Euroopan ja Aasian rajalle Georgiaan. Joukkue lensi eilen omalla tilauslennolla Tbilisiin ja lähtökohdat illan peliin ovat Suomen kannalta hyvin selvät. Suomen on totta kai voitettava tämä peli, se on täysin selvää. Perinteisellä kasamuodostelman näköjään lähdetään ekaan kulmaan. Näin on, ja Saini on sinne myös maalille. Lyhyenä pelataan. Heron pääsee keskityspaikkaan. Keskitys kiertää maalille, ja siellä on Westerlund. Westerlund puskee, mutta Shukasvili pystyy poimimaan pallon. Evelina Summanen. Siinä on sellaista pääpelivoimaa nyt Suomella kentällä myös. Hyvin tulee sinne juuri Westerlundille. Siinä oli Summanenkin myös pallon lähettyvillä, mutta hän ei kunnolla yltänyt, eikä yltänyt myöskään Anna Westerlund. Mutta totta kai se tekee kaikkensa, jotta se pystyisi aiheuttamaan vaikeuksia vastustajalle. Nyt tulee Matvieva ja tulee vahvasti. Hänellä on erinomainen vasen jalka ja keskityskin tulee maalille. Se tulee kuitenkin suoraan Tinja-Riikka Korpelalle. Korpela päättää, että avataanpa nopeasti. Georgia ja toppari Sutice. Yrittää löytää omia pelaajia, Suomi riistää, nyt olisi paikka iskeä, Engman tulee mukaan, Selström hakee kaukoon ja laukoo maaliin! Sieltä se tulee, oikeastaan ensimmäistä kertaa Suomi pääsee riistämään vähän tuolla ylempänä niin, että Georgian puolustus ei ole valmiina. Ja Selström tällä, Shukasvili vain seuraa katsellaan, kun pallo painuu maaliin ja Suomi johtaa. Linda Selström jatkaa maalitehtailua maajoukkue paidassa. Ja sitten Essi Saini on tärkeä, hyvällä paikalla riisto, missä onkin hyvä. Ja nyt ehkä ne kaukolaukaukset siinä yhtenä aseena olikin tätä matalaa blokkia vastaan. Niin... Ja tällä tavalla on Georgia pelannut jo useamman vuoden. Nyt tulee loistava pystypallo Selströmille, mutta ei ehdi. Ja on myös paitsiossa Westerlund. Westerlundilta Engmanille, mutta taas se pallo, se pomppaa liian liukkaasti ja toki se tuli taas suoraan pystyyn. Sanni Franssi on ollut seurajoukkuessaan usean vuoden ajan sellainen takuuvarma 10 maalin pelaaja. Nyt Westerlundilta Rantasille, Rantanen oikealla jalallaan. Vähän siinä kilpistyy vetopuolustukseen ja Shukasvili pystyy torjumaan. Mä koen sen silleen, että siinä on sitten tavallaan erilaisia etenystapoja. Nyt on Georgialla paikkaa, kun Bagratze yrittää päästä, kaatuu siellä boksissa, mutta ei rangaistuspotkun aineksia. Selström nyt on juoksukilpailu ja Selström näyttää nopeuttaan. Franssi hyökkäyksessä myös mukana ja nyt on Franssin paikka ja tulee! Kolmas maajoukkueen maali. Tätä perään kuulutettiin. Sanni Franssille onnistumisia. Nyt sellainen tulee. Selström karkaa. Näyttää, että nopeutta piisaa edelleenkin. Suomi johtaa 2-0. Sanni Franssi maalin tekijänä. Ja sit kun ei ehkä parjattu näitä nopeita hyökkäyksiä, mutta haluttiin siihen vähän eroavaisuuksia, niin korostaa siitä, että nyt nämä on niitä loistavia hetkiä hyökätä nopeasti, kun vastustaja linja ylhäällä, useampi pelaa ylhäällä, isot tilat, Danielson löytää Selströmin hieno liike ja sitten hyvin malttaa kattoo, Franssi tekee toisen liikkeen ja aivan yksin siinä tilanteessa, niin nyt on Suomen kannalta hyvä, että Selström osunut, Franssi osunut, hyvällä omassa päässä saadut riistot, niin nopeasti isoihin tilaan hyökkääminen, mutta sitten sama resepti ei toimi silloin, jos vastustaja on matalalla blokissa. No nyt on Danielsonin paikka, laukaus vaihtaa suuntaa. Ei taida. Ja onko se rangaistuspotku? Hetkinen. Vai? Nyt oli käsimerkit erikoisia, mutta näytti kyllä siinä, että on, 11 on. Metriinä. Kyllä. Se myös se uudestaan Koiviston keskitys, se leijailee sinne Danielsonille. Ja tästä veto, no tuon hidastuksen perusteella ei mitään johtopäätöstä voi tehdä. Ilmeisesti se oli käsivirhe, mistä tuo rankkari annettiin. Sillä ei ole nyt väliä. Alanen vauhtiin. Ja Alanen sijoittaa varmasti siinä. Shukasvili, en tiedä mitä oikein teki, mutta sanotaan näin, että oli kyllä melkoiset diskoliikkeet siellä maaliviivalla ja ei sillä kyllä Emmi alasta hämätty, ei millään tavalla.
tärkeät pallomaali ja nyt ehkä tämä tokapuolen alku ei ole mikään kaikista helpoin ollut Suomen kannalta. Et nyt lyhyeseen aikaväliin, kaksi maalia, peli pakettiin ja nyt tärkeä jatkaa ja saada kaikki maalit, mitä on otettavissa, niin sinne maalisarakkeeseen. Westerlund. Pikku jämsä. Nosto kohti Selströmiä. Selström saa pallon haltuunsa. Vasurilla veto jää lepsuksi ja menee sivuverkon väärälle puolelle. Hyvä suoritus. Niin pikkujämisen syöttökin toki, mutta Selströmin ensimmäinen kosketus liikkeeseen ja siitä saa vielä jala auki. Nyt katselee jo tuomari Telbu kellonsa ja siihen päättyy Georgian ja Suomen välinen ottelu. Voittajasta ei epäselvyyttä. Suomi hakee 3 pistettä 3-0 tuloksella. Selström, Franssi sekä Alanen. Siinä Suomen maalin tekijät tänään Georgiaa vastaan.